Sisustaminen on kiinnostanut mua itse asiassa oikeastaan läpi mun koko elämän. Tietyt ajatukset ja värit ja semmoinen tyyli on ollut oikeastaan jo ihan nuoruudestani lähtien, että mä ajattelen mun ensimmäistä kotia Helsingissä, niin se oli punainen huone ja siellä oli mustaa ja valkoista, että ne värit on seurannut niin kuin ihan tänne Italia-taloon asti asuntomessuille. Sitten kun tämmöinen tehtävä avautui, että pääsin niin kuin tätä taloa sisustelemaan tai antamaan oikeastaan vaan semmoisia ajatuksia, että mitä tämä voisi olla, mihin suuntaan tätä voisi lähteä viemään ja just nämä väritykset. Ja täällä on harmaa kivilattia, laattalattia, niin se jotenkin houkutteli sitten valitsemaan tuommoiset klassiset Barcelona-tuolit, jotka on ollut mun niin kuin suosikkeja ihan varmaan 30-40 vuotta jo. Ja yhden seinän mä halusin maalata täällä kirkkaan keltaiseksi, tuolla käytävä seinän, jotka on tommoset kapeat portaat, jotka tuo ylätasolle toiseen kerrokseen. Että se toi musta jotenkin niinku Italian on sillä tavalla mieleen, että se on vahva väri ja se antoi voimaa siihen kapeaan käytävän. Mä asuin ja elin vuoden Venetsiassa aikanaan ja sitten mä oon kiertänyt Italiaa 25 kaupunkia esiintymässä. Ja niin jotenkin se Italian niin kun, tuoksut ja värit on jääneet iholle, että mä tiedä sitten loppujen lopuksi näkyykö ne sitten tässä enää niin sillä tavalla, mutta ne on jossakin kuitenkin semmoisessa omassa ruumiin muistissa. Mä oon aina tuntenut viehtymistä ja kiinnostusta korkeisiin tiloihin, koska niin kuin vertikaalivoima, joka saa myöskin niin kuin ajatukset kohoamaan ylöspäin. Et jos ihminen asuu liian niin kuin matalassa tilassa, niin musta tuntuu, että se jotenkin niin kuin latistaa ajattelunkin tasoa. Tässä oli myöskin erikoisena ratkaisuna se, että nämä kaksi tämmöistä isoa niin kuin valokuvasuurennusta, jotka ruokatilan taustaseinänä niin kuin antaa siihen myöskin ehkä vähän poikkeuksellista lähestymistapaa. Sitten kun lähtee jäsentämään tilaa, niin tietysti täytyy katsoa, että minkä kokoiset asiat on hyviä. Ja se on tietysti jotenkin muodostuu aika itsestäänselvänäkin, että makuuhuoneessa tarvitaan sänky ja taas sitten ruokatilaan tarvitaan iso pöytä. Ja musta se fundamentaalinen on se, että se pöytäkin on riittävän iso, että siinä on niin kuin hyvä tila. I walk along the street of sorrow. Sisustamisen lähtökohtana mulla on usein ollut ranskalaisen arkkitehdin André Putmanin lause, tyyli on mielipide ja vain yksi. Jotenkin tää on ohjannut itse asiassa kaikkia mun tekemisiä niin kuin hirveän paljon. Mutta tärkeintä jotenkin on kuitenkin sitten, että siinä on semmoinen niin kuin kauneus, kestävyys ja käytännöllisyys. Että ne kolme periaatetta olisi ehkä siinä sisustuksessa mukana. Mutta se kauneus saa mennä musta niin kuin kaiken edelle. Tervetuloa Italia-taloon! Che bella!